No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Nyt ollaan Porissa ajamassa Hondan 50cc-skootteria. Tällaista tultiin nyt katsomaan tänne. Eli kaverin kanssa tultiin täällä käymään. Kaveri pitää jollekin tutulleen tämmönen jostain hankkia ja hän pyysi mut niinku asiantuntija kaverikseen. Niin nyt ajellaan täällä Porissa jossain asuinalueella 50-pisellä Hondan skootterilla. En oo muuten tämän merkkisellä skopalla ikinä ajanut. Ja en oo edes ihan varma, että onko tää nelitahti vai kaksitahti, mutta mä väittäisin, että tää on nelari, kun tää on jotenkin niin rauhallinen. Tän 45 tää tuntuis kulkevan. Katsotaas, jarrut toimii. Etujarru siitä ja takajarru tosta. Oho, onpa muuten tehokkaat jarrut. Tässä on aika mielenkiintoinen, skootterissa on yleensä aika tilava jalkatila, mutta tässä on tommonen iso boksi tossa alla. Aika mielenkiintoista. Joo. Väittäisin, että tää mopo toimii, että ei tässä niinku, ei tunnu mitään klappeja. Pyörämyyjä on kuukauden täällä itse ajanut, että hän oli ostanut tän ja ajatteli, että vitsi onkin liian hidas mopo ja oli sitten siirtynyt suoraan 600 prätkää. Eli aika mielenkiintoista. Jarrut on kyllä erittäin mainiot. Tää kiihtyvyys tai liikkeelle lähtö ei ole ehkä ihan hirveen ihmeellinen, mutta kyllä tällä nyt toimeen tulee varmasti. Tämmönen 50cc nelariskootteri, semmoista. Kai tää kannattaa ostaa, on tää sen verran hyvä.